Moro! Tää on Lee-tiimin eka video. Mä näytän miten kasataan SS-koppi. Lähdetään asettaan. Mä kerron nyt kaikkien osien nimet. Elikkä mun lakin MSX-porkki, SS-porkki, se on tommonen. Sitten mulla on Districtin HT-series kultainen SCS. Joku Dissishimi tulee tänne. Jos sulla on oversized kokoinen tanko, terästanko, se tarvitsee Districtin. Sitten on tää porkin pultit. Beanscooteri alalaakeri 5/5. Sacrifice ylälaakeri. Sitten Ground Race porkki. Ja Spaceri. Nää tulee, jos porkki menee yli SCS, näitä pitää laittaa. Sitten Topcappi, SCS. Takaspaceri, takaputti ja Ananamoussin nopeammusta spokeri. Tää on vähän sitten, no, kaikki osaa asentaa ainakin käsigripin ja odin puolesta. Mitkä käsi? Sitten Dissin TK2. Vähän no, lähdetään sieltä. Ekana Ground Race porkki. Sitten ylälaakeri sitten. Alalaakeri. Näin. Ylälaakeri. Noin. Näin. Sitten laitetaan ai niin. Sitten mä laitan spacerit. Spacereitä ei oo välttämättä pakko olla, mutta ne, jos kato, se pitää mennä silleen, niin että tuo selitä sään. Että tää SCS toi porkkeetu yli tämän keskikohan tässä, muuten sitä ei voi asentaa. Vähän alle, niin sit se on hyvä. Noin puoli senttiä tai sen. Nyt mä katsoin. Sori jos ääni ei kuulu kunnolla, koska meillä on mikkiä. Toivottavasti kuuluu. Mulla on vähän... Kiristetään topcappia. Noin, nyt topcappi. Sitä ei sitten kannata laittaa ihan niin kireelle kuin saa vaan, koska... No riippuu, onko sulla uusi vai vanha headseti, se riippuu vähän siitä. Niin, koska jos on vanha headsetti, niin sitten voi käydä sille, jos kiristää topcappia liikaa, niin sitten se menee liian kireelle ja sitten se ei pyöri kunnolla. Jos on uusi headsetti, niin ehdottomasti niin kireelle. Sitten kiristetään SCS:n alapultit. Mä en oo varma, miten sitä suoraan. No kyllä se. Sitä voi suorista. Ota mä katon tästä. Joo, menee ihan tarpeeksi suora. Nyt se on suora. Kannattaa kiristää näin, ettei kiristä heti ihan kireelle. Sitten kiristys. Koska muuten menee SCS tai no onko sulla klämppi hikki, niin menee kiertämään. Pitäis toimii näin. Mulla natisee, kun vettä mennyt heissä. Hyvin pyöri. Vai pyöriikö se? Pyörii tässä niin vähän paljon.
Mennäänkö renkaan? Mennään. Renkaan. Ekana eturengas. Annetaan puukit. Täältä näin syötetään puukki läpi. Totta kai tää sopii Bluntin SCS-porkki taas sitten. Lakin SCS-porkki. Ihan mikä tahansa SCS-porkki. Joo. Kaikki missä on vaan topka, niinku, mikä se nyt on, käpymutteri siellä porkin sisällä. Sopii aina SCS, vaan taihikkuus. Tässä porkissa on myös sama, että ei kannata kiristää liian kireelle, muuten rengas ei pyöri pelkästään. Pyöri. Sitten takarengas. Siitä lähtee. Takarengas saattaa olla vähän hankalampi. Niin takarengas on vähän hankalampi sitten, kun siinä pitää ne välikappaleet, koska jos siinä on semmonen ihan pieni rako, niin Meni. Toinen voi olla vähän hankalampi. Niin menee vaan. Se kannattaa vähän paljon pyörittää, niin se menee. Mulla on vähän alikituinen tää, mutta siitä ei ole haittaa. No. Takarengas aina niin kireellä kuin mahdollista. koska sillä ei ole väliä. Se ei voi kirjoittaa käytössä liikaa. Kuvappaan. Ne on vähän märkänä vielä. Sitten. Tanko. Tanko. Se tonne SCS sisään ja sitten vaan tanko paikalleen. Kannattaa, mulla on hyvä, mä näytän kohta hyvän taktiikan. Minä näytän. Kyllä sä tiedät sen taktiikan. Että miten se saa hyvin silleen suoraan. Nyt se on paikallaan. Sitten kiristys. Se vaan laita silleen, niinku katon. Ei tarvitse, tämä meni ykkösessä. Joo, mutta sitten se on helpompi kiristää ilman, että silleen niinku menee ilman. Kiristetään se SCS:n yläpuntit ja sitten puute on kasassa. Suosittelen Districtin SCS. On hyvä. Sitten laitetaan. En voi laittaa droppista. Voit sä? Kuluhan se tässä.